Tervetuloa tutustumaan Suunsoten harjauskoulutoimintaan. Harjauskoulu on innostava tapa edistää lasten suun terveyttä varhaiskasvatuksessa. Hyvä suun terveys tukee lapsen kokonaisvaltaista hyvinvointia, itseluottamusta ja oppimista. Tässä videossa kerromme, miten yhteistyöllä perheiden ja varhaiskasvatuksen välillä voimme rakentaa vahvan pohjan terveelle tulevaisuudelle. Harjauskoulu on suunnattu erityisesti esikoululaisille lapsille, mutta sen hyödyt näkyvät jokaisessa lapsiryhmässä. Tavoitteena on tehdä hampaiden harjauksesta rutiini, joka tukee lapsen päivittäistä hyvinvointia ja terveitä elintapoja. Harjauskoulu ei korvaa vanhempien vastuuta päivittäisestä harjauksesta. Aamu- ja iltaharjaus aikuisen avustamana on tärkeää ainakin noin 10 vuoden ikään asti, sillä lapsen hienomotoriikka kehittyy vähitellen. Harjauskoulu tukee lapsen taitoja ja auttaa vanhempia rakentamaan suunhoitorutiineja osaksi perhearkea. Fluorihammastahna vahvistaa hampaiden kiillettä ja ehkäisee reikiintymistä. Muista valita hammastahna lapsen iän mukaan. Alle 6-vuotiaille suositellaan hammastahnaa, jonka fluoripitoisuus on 1100 ppm ja sitä käytetään lapsen pikkusormen kynnen tai herneen kokoinen määrä. Yli 6-vuotiaille sopii hammastahna, jonka fluoripitoisuus on 1450 ppm, sitä laitetaan harjalle pieni nokare. Fluorihammastahnaa käytetään 2 päivässä, sillä se on tehokas tapa pitää hampaat terveinä. On kuitenkin tärkeää muistaa, että hammastahna tulee aina sylkeä pois, mutta suuta ei tarvitse huuhdella. Hammastahnan jäänteet ylläpitävät hampaita vahvistavaa fluorikerrosta. Ksylitoli neutraloi happohyökkäyksiä ja suojaa hampaita. Ksylitolipurukumit tai pastillit heti aterian jälkeen vähentävät reikiintymisen riskiä. Ksylitolituotteet ovat helppo lisä osaksi lasten ruokavaliota. Ruokailutottumukset ovat avainasemassa lasten suun terveyden tukemisessa. Säännöllinen ruokailurytmi ja terveelliset välipalat auttavat ehkäisemään hammassairauksia. Herkut on sallittuja, mutta vain silloin tällöin lyhyenä hetkenä. Tärkeintä on välttää jatkuvaa herkuttelua, sillä se aiheuttaa happohyökkäyksiä ja altistaa hampaat reikiintymiselle. Janojuomaksi suosittelemme vettä, ja ruokajuomana maito on erinomainen valinta. Välipaloiksi sopivat kasvikset, hedelmät ja juusto. Vältä happamia ja sokeripitoisia välipaloja, jotka kuluttavat hammaskiillettä. Pienillä valinnoilla on suuri merkitys suun terveyteen. Suun terveys on yhteistyön tulos. Vanhemmat ja varhaiskasvatuksen henkilökunta luovat lapsille turvallisen ja positiivisen oppiympäristön suun terveyteen liittyen. Lapset ottavat mallia kotioloista. Heidän oppimansa esimerkit tulevat arjesta. Meidän käyttäytymisemme vaikuttaa siihen, miten lapset oppivat huolehtimaan hampaistaan. Aikuisen mukanaolo hampaiden hoidossa tuo lapselle turvallisuutta ja vahvistaa itseluottamusta. Yhteisellä tuella rakennamme vankan perustan suun terveydestä huolehtimiselle. Harjauskoulu on tehokas ja hauska tapa opettaa lapsille hyvät suuhygieniatottumukset. Fluorin, ksylitolin ja terveellisten ruokavalintojen avulla voimme varmistaa, että lasten hampaat pysyvät terveinä nyt ja tulevaisuudessa. Kiitämme yhteistyöstä ja toivotamme hymyn täytteisiä päiviä.